tehdä mitään, ei mitään muuta kuin mitään kuin avataan se voi. Mitä se kuunnellaan tehdä. Totta kai, jos haluaa, niin liikkuu pikkusen tänne taaksepäin. Pysytään tavallaan pois. Se on parempi suunta meille. Jos toinen lähtee lyömään tuolta alhaalta. Ikään kuin alhaalla koukkuu. Silloin kannattaa tehdä niin, että ohjaa sen niin kädet alas, jos kyynel.